Watch out, Spyro. The Norks in these parts have discovered the power of electricity. Perkele, kun mä oon punaisia timantteja siellä. Triitops. No, asian valoisammana puolella mä en nyt muistan, että mitä se lohikärmiseltä hankitaan, mutta oottakaas kun näette sen. Ja ne, jotka tätä on pelannut, niin tietää tarsan tarkkaan, kenestä mä puhun ja että miten paskaa se on. No, sieltä. No, 12 elämää. Hirveesti tää peli elämiä jakele, mutta meillä on silti ihan hyvin noita. Siihen nähden. No, sitten näitä sähköjäbiä. Mä en vieläkään tiedä, miten ne onnistuu sähköttämään kiveä, mutta... Koska mun mielestä kivi ei johda sähköä paljon yhtään. Ja sen takia Pokemonissakaan noin sähkötyypin, ei toimi kivityypin Pokemoneihin. Toisaalta Pokemon ei muutenkaan ole ehkä mikään maailman luotettavin tiedonlähde tolleen tieteelliseltä tasalta, mutta kuitenkin. Ja siellä on Metalhead, eli tämän pelin, kun tämän maan bossi. Ja jos toi tuosta ensin, sitten käydään puhumassa tälle ilmapalloäijälle. Gray. You so gray. Kyllä käyn niin sääliksi vielä nuo lohikäärmit, eli pitäisi pelastaa 50. Eli se tonne ei olisi fyysisesti mahdollista päästä seuraamaan ilman ihan vaan, että menee kolmeen kaamaata läpi. Että me oltaisiin päässyt tänne suoraan ilman, että olisi tarvinnut Magic Crafters ja tehdä yhtään mitään, mutta... Sitten olisi ollut hirveästi hyötyä. Jaa, tänne ei päästä takaisin. Okei. No, muistin väärin. Jaa, niin aivoisin mennä tuosta pyramiitista, tai mikä onkaan Maya Inkain temppeli. No, mene nyt sinne. No niin, kiitos. Katsotaan, onko täällä suunnassa mitään. Varmasti on jotain timantteja piilotettu. Tai sitten ei. Well played, Insomniac. Well played, indeed. No niin. Täältä taisi pystyä lentämään tonne. Jeppi, tuolla on sitten vaan... Tänne asti pääsee, mutta tätä loppu sitten tuolla on vaan tuota Silent Hillin tuota sumua, tai mitä onkaan. Joo, sekin ne pisti sen sumun ensimmäisen Silent Hillin sen takia, kun Pleikka ykkösellä ei ollut tarpeeksi tehoja tuohon draw distanceen. Mikä oli sinänsä ihan ovela ratkaisu siihen, mutta se myös loi sille pelille silleen tunnelma, että oho, sumua. Se oli ihan hyvä ratkaisu mielestäni. No, nyt pääsin tänne. Misäs tuo lukittu arkku oli? Ei kun niin aivan, se oli ihan siellä aivan. Joo, se oli täällä päin. Se sillä oli villisika, mihin se meni. No, ihan sama, hällä väli. Ei kiinnosta villisijat nyt minua kyllä yhtään. En ole Obelix, enkä edes Asterix. Joo, se oli täällä. No, kiitos. Ja siinä ei ollut kaikki timantit. Mistä vielä puuttuu? Ah, no, tuolla niitä. Mutta onko... Ei tässäkään voi kaikki olla. Jossain on vielä yksi. Tai sitten kaksi tai viisi. Tees olis jossain täällä. Olisiko täällä vielä joku tukki, jolle pitää lentää? Ei ainakaan näy, mutta... No mitäkö helvettiä? Onhan se nyt jossain oltava. 10 rahea. Ups, ei siellä. Tämäpä vaatii hetken pohdiskelua. No, tuonne ei kannata mennä sinne. Siellä nimittäin on... Siellä on vaan vihreä lima, että siellä ei ole tota salaista paikkaa. Täälläkään mitään. No mitäs vittuita? Olisiko täällä sitten jotain? Ei oo tossakaan. Enkä muska, että me tonnekaan unohdettiin mitään tonne kaivoon. Kai senkin voi käydä tsiikaamassa toisaalta, ettei hän sitten haittaa mitään. Noin piiluja. Tehdys täällä ei ollut portaalin takana tällä kertaa. Johan on kumma. Missä mukaan on vielä 10? Ei ainakaan näy missään. Onko mä sitten ihan vaan sokea ja katso, että siellä huutaa taas, että se on tuolla. Ei ole tuollakaan. No siihen perkele. Arvasit jossain aivan ilmisessä paikassa. No, pääasiat te löytyy. No niin, nyt on täältä päämaasta. Kaikki voidaan siirtyä
muihin asioihin, ja tämä on väärä suunta. Elikkä ensimmäinen kenttä, missä se olikaan se Terrake Village, se rimma. Paitsi että siellä on sitä englanniksi varmaan täytetty Terrace Village tai jotain vastaavaa, en tiedä mikä on Terrake. Mutta Terraken kylä kuitenkin. Eikö Terran se ole se yksi äijä South Parkista, se Filipin kaveri? Ne kaksi kanadalaista koomikkoa. Ja niin, täällä on muuten yksi vihollinen, joka oottakas kun näette siinä. Mun mielestä tuo näyttää ihan Koala Kongilta. Ja mä nauraakin vähän samaan tyyliin kuin ne Crash 1, ne tyypit, jotka heitteli niitä tynnyreitä. Mutta mun mielestä ne on ihan Koala Kongin näköisiä. Ehkä ne johtuu sitten, että ne on semmosia purppuran värisiä ja Koala Kong oli silleen purppuran harmaa, mutta... Mun mielestä ne aina vaan on näyttänyt hänet, että... Ai! Jaha. Hyvä alku. Miks tää on näin hiljainen? Kuuluuko täällä musiikkia vaiko... Onko se niin hiljaisella vai onko tää taas jotain tän... Pleikka kolmosversion bugia? Ei kuulu täällä musiikki toki. Se on, että jossain kentissä kuuluu aivan helvetin lujaa ja sitten jossain kentissä kuuluu niin tuskin yhtä. Hyviä ääniä noilla vihollisilla kyllä kieltämättä. En tiedä kuhan on jo ääni näytellyt tai tehnyt nuo äänet, mutta varmasti ollut hauska. No, katsotaan se, se oli Pirhunen, joka muni munasen ja täällä on 400 timattia, joka vaan ei oo 500. Ai saakeli! Mistä nuo noita ihme sähkötankkeja pöllii? Tai mitä onkaan. Yli suuri taser. Mennään takas, mä vilkasin. Ei, musiikkivolyymi täysissä. En tiedä sitten mikä on. En muista, miten soi näin hiljaisella. Ehkä se kohta sitten kovenetus sille niin, että multa menee korvat ihan täysin. Alkaa tulee verta tai jotain vastaavaa. Noin, sieltä pari jalokiveä. Ja vilkastas mitä täällä on. Eiku niin, täältä me tultiin, joten nyt voidaan jatkaa. Siinä on ensin... Täällä on vaan kaksi lohikärmettä myös. Oho, alkaa vähentyä. Sitä, mitä pidemmälle mennään. Noin, Claude. Claude Frollo. Watch out, Spyro. The Norks in these parts have discovered the power of electricity. And it really stings. Joo, huomattiin. Kiitos tiedosta, tuomari Claude Frollo, joka on yksi Disneyn hienoimpia pahiksia näin omasta mielestä. Sillä oli helvetin hyvä biisi. Ja hyvä ääninäyttely, että Tony J on englanninkielistä ääninäyttelystä yksi mun suosikkeja. Ja Ossi Ahlapurokin on ihan hieno mies, joka hoiti Frollon suomenkielisen äänen. Minkä se yksi raketti meni, että oliko tuossa sitten kaksi semmoista lukittua luota ja toi tuossa ensimmäisen niistä? Mene ja tiedä. Katsotaan, jos tuonne ei pääse, eli pitää jatkaa. Ai! Matkaa tätä kautta. Ai! Perkkinen sähköjämät. No, jumalauta! Menee yksi liekki huti ja sinne menee kaksi iskua, osumaa. Iskua, osumaa, en tiedä. No, onkos täällä ollut niitä Sparks? Ei ollut Sparksin juttuja. Ei! Mitäs tää tämmönen on? No hyvä, että lähdin takaisin. Mä olisin nyt ihan varmasti jäänyt muuten huomaamatta. No kiitos. Onko täällä mitään muuta salaista? So much fucking secrets. Tee insomnia kaamis. Hopla, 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 hopla. Noin ja noin ja... Tänne päin. Joo, siinä on tuo lukittu arkku, eli voidaan jatkaa eteenpäin. Sähköstäppä sinä sen maa ja kuoli. Tuota, että tuo sähköstä tuon maan ja... Hopla! Kuole! Ja smyrttelepä sinä sitten tuonne. Sitten... Perkele, millä perusteella mukaan otettiin osumaan? Se ei tiedä häipyä ennen kuin me osuttiin siihen. No. Itregen on bitsi. Narttu. Naaraspuolinen koira. En tiedä. No, antaa olla kana. Pelastetaan Kyprin. Syprin. En tiedä.
Good job, Spyro. One day you'll be able to tell all the dragons about your amazing adventures. Sure, but what I'd really like to do is get out of this swamp. Meillä on samat fiilarit, Spyro. On se samanlainen asento kuin tulla Rosella tuosta Titanic-leffasta. Piirrä minut niin kuin piirtäisit ranskalaiset lohikärmeesi. Tai jotain, en minä tiedä. No, minäpä. Ei lentänyt rotko, harmi. Niin, mutta seuraavassa kentässä tulee sitten vihollisia, jotka pystyy työntämään rotkon. Tai ei rotkon, mutta suohon. Se on ihan silleen siistiä. Että ne kuolee eri tavalla, jos ne tunkee sinne. No, katsotaas, miten täällä päin löytyy. Hopla, hopla. Hopla! Kuole! Tänne sinä sitten sen sähkökipin kanssa. Mitä nyt näitä timantteja on? Nyt ei täällä alhaalla vaan olisi mitään. Ei ole. Paitsi... mä en tiedä, luulen, että me jätin jumiin tunne. Se olisikin ollut harvinaisen dick move. Että vaikka Insomniac tykkääkin trollia välillä pelaajia, mutta ei nyt sentään niin, että ne laittaisi kohde, josta ei pääse enää eteenpäin. Se olisi vähän liian julma. Hup. Kuuntelas ja... Tuo ei ole sähkö sitten tuon ja... Kuole! Hyvä. Tuolla alhaalla ei näyttäisi olevan enää mitään, joten mennään keijupylyyn. Ja... mä oon tonne päin. Pääseekö tänne lentämällä? Just pääsee. Joo, täälläkin tulee tämmöstä katoilla seikkailua taas vaihteeksi kivasti. Noin, hyppy. Ja... ei täällä ollutkaan ilotulitteita, muistin väärin. Katsotaan, onko täällä päin mitään. Ei, nää, mun mielestä tätä pystyy lentämään jonnekin. Me ei näköjään sitten pystykään. No hitto, otettiin silti osumaan. Olisi pitänyt jaksaa odottaa, mutta kun on niin hätäinen ihminen. No tossa. Ja nyt sitten pitää selvittää, että mitäs helvettiä, mä tehdään tän loppukentän kanssa. Jaha. No, kanavaan. Tänne hyppysiin. Kana muuttuu perhosiksi, en tiedä miten, mutta... en ole varma, haluanko mä tietää kenen sitten, mistä nuo perhoset tulee, kun näitä vihollisia tappaa. Noin. Se on toi alue tossa jotenkin liittyy näihin loppuihin timantteihin, mutta kun yhtään muista, että mitä pitää tehdä. Niin pitkä aika. Pitäisikö vaan lentää tonne ja kokeilla sieltä? Ja nyt on tämmöistä trial and erroria vähän tämä. No nyt ollaan täällä ja... ei täältä kaukeen pääse minnekään. Tuolla on timantteja. Pitäisikö täältä yrittää vaan sitten vetää leap of faith tonne aiempaan alueeseen. Ei oikein tule mitään muutakaan mieleen, mitä tässä voisi tehdä. Joten kokeilemme sitä siis välittömästi heti tässä nytten, kunhan pääsemme tänne noin. Perkele, näin se oli vaan. Okei, no. Hyvä nyt sentään tietää. Se on se, välillä ei pysty... sitten tulee vähän aliarvioita se, että kuinka pitkälle Spyro oikeasti pystyy lentämään. Mutta en mä olisi ajatellut, että se näin pitkälle pääsee. Noin, mutta sinä raketti sitten. Noin, sitten toinen raketti käy tuhoamassa tuon. Noin, sitten haetaan nämä. Sitten käydään hakemassa loput timantit ja sitten voidaan lähteä hilivittiin täältä. Joo, näiden pitäisi riittää. Joo, riitti helposti. Ja... dodi! 400 ja 22. Hyvä. Saadaan tämä kenttä loppuun sitten. Odottaa paskuuksien paskuus. No, triitoksu on ärsyttävä vaan sillä, kun siellä on se yksi lohikäärme, mutta toi seuraava kenttä ärsyttävä ihan monella muullakin tavalla. No. Kai sen on pakko mennä. Palaamme kotiin ja joudumme kotiarestiin. Melkein.
Meillä olisi kyllä 50 lohikäynyt, että me voitais mennä vitosmahan, jos haluttais, mutta ei. Mä teen lupaukseen jo, että me yritämme mennä 100%. Niin pakko se on nyt yrittää. En syö sanojani tässä vaiheessa. Twinselitinkin menee 100% sitten, kun taas pääsen sen pariin. Joten Misty Bog, eli sumuinen bog on vissiin niin kuin toi suo. Eli sumuinen suo. Taikka Mistin Bog.